No niin, hyvää päivää YouTube tai aamu, iltaa, yötä, riippuu milloin video katsot. Just hain Powerilta tämmösen testiin HyperXn Soolocast mikin. Testataan sitä sitten himassa. Oliko förttiostos? Sitten käytiin vielä nopsaa tuossa kaupassa. Kissatarvikkeita vähän hakemassa. Tää vähän kompura mekkalaa kun ilma-alusta. Jatketaan. No niin, terve taas. Sitten suoritetaan unboxing. Mitä paketti sisältää. Itse mikki. Virtajohtoja. Lippulappuja. Näitä tänne tunnetusti suomalainen mies luote. Joo, eli tämän näköinen tuote kyseessä. Vaikuttaisi nyt nopealta vilaisulta ihan pätevältä kamppeelta. Tässä on niinku tommonen säätö. Kääntyilee tolleen. Ostas vielä ostaa vähän lukitus. Eli kääntyy noin. Sitä ole vähän auki. Eikös tää kääntyy silleen kokonaan tonne? No nyt se purkautuukin jo. Purkautuukin jo. Eli ilmeisesti ei. Eli näin kääntyilee. Ja tälleen. Siinä on mute-nappi nähtävästi. Ja. Tää ei vissiin toskaan kääntyile. Jos sinne tulee virtajohto. Ja sitä en tiedä mikä toi on. Ei varmaan mikään. Joo, mutta tän näköinen. Sen näköinen setti tosiaan. Tämmöisessä paketissa oli. Eipä siinä, kytketään koneeseen ja katsotaan miltä näyttää ja miten se toimii. Se on se pääasia, että puhe kuuluu hyvin ja kirkkaasti. Eikö niin, Nella? Eiku Pulla? Siinä on Nella. Tuolla on Vili. Joo, kyllä se näin on. Joo, jatketaan harjoituksia. Dodin! Nyt on mikki kytketty koneeseen ja siltä se nyt näyttää. Eli tosiaan jo tosta
päältä klikkaa, niin sammutelle ja päälle ja kääntyy tolleen ja tälleen. Joo, sinnehän ne ominaisuudet olikin. Niin. Seuraavana sitten kokeillaan vähän, että miltä se kuulostaa. Tuleeko säröä vai puhasta? Nyt testataan HyperXn mikkiä. Mulla on nyt tässä tietokoneessa tää kiinni ja Streamlabs nauhoittaa tätä klippiä ja katsotaan miten tää nyt kuuluu tässä. Miten tää kuuluu? Tän kun asettaa tohon eteen. Test. YKK ne kukkuu. Kuuluuko hyvin? Tässä on nyt joku tämmönen etäisyys. Test. Joo. WhatsApp. Siellä on muuten Vili tuolla. Vilperi on tossa mun takana nyt. Mun takana. Siinä on muuten Vili. Vilperi. Siinä on meidän mikki. Taitaa kuuluu ihan ok. Taitaa kuuluu ihan ok. Sitten käännetään tase. Niin se voi kääntää näin. Pystyy ja tietenkin toiseen suuntaan. Ja tästä saa pois päältä. Se on päällä taas. Joo. Joo. Lopetetaan sitä nauhoitus tähän ja kuunnellaan miltä kuulostaa. Ja hyvinhän se kuuluu. Eli tosiaan tämmönen tuli ostettua ja testattua. Jos nyt arvosana antaisi tällä nopealla testillä, niin olisiko se 4/5. Taisi olla vähän alta 40 powerilla. Ja hinta-laatusuhde vaikuttaisi olevan ihan kohdillaan. Ja perus ominaisuudet ja käännöt. Päältä sammutelle ja päälle. Joo. Tää oli tämmönen tuote ja katsotaan mitä ensi kerralla sitten keksitään. Mitä testaillaan. Testattavaa löytyy. Tosiaan pahoittelut vielä, jos noissa klipeissä kuuluu tuulettimen äänet. Oli unohtunut nuo molemmat tuulettimet tonne keittiön puhaltaan, niin varmaan kuuluu vähän tossa taustalla, mutta ei anneta sen häiritä. Niin tykkää, kommentoi tai älä tykkää. Ja miksei jopa tilaa kanava ja jatketaan harjoituksia ensi kerralla ja koitetaan tehdä parempaa matskua. Kiitos.